SRT Fiat ja 10 Kai Uusia ei ole kauhean uvaa, Rengasnetti Fiat. Jos arma pitäisi ostaa, niin kankaa Hannulle ostaisi kyllä arma. Jotakin sinä tapahtui, niin kuin maamiina olisit jättänyt ja hetken kuluttua saamme selvyyden savun hälvettyä. Tuliko sinä joku yli vai ei joutunut onnistua pylypääseen? 17 kannas kärjessä, 127 oli nopeus ja kyllä siinä yksi auto näyttäisi olevan tuo ahteri. Onko siinä? On siinä. Kivalta tuntuu kenellekään, kun on sopiva hikinen pinta ja paita pois, niin jo vain rapina käy. Silloin hyvä hankata ne ylimääräiset riekalle pattanahatta pois. Eli Niirasen auto siinä nyt on sitten penkkoon, se on selvä asia. Ja viimeinen kierros tässä vaiheessa alkaneena. Ja tarpeekseen saa sitten 117, eli Lilpisti, mutta Lilpisti kyllä meni pitemmälle kuin Niiranen. Eli eikö Niiranen sitten ole Faarao finalisteja? Finalisti, näin olettaisin. Tästä tuleekin hauska juttu. Päätöissä on ollut ja mitä suurimmalla todennäköisyydellä Aapina olisi kyseinen kuljettaja seuraavan kerran nähdään. Ihan selkeästi siellä uusia ja kaitsu on joutunut pikkusen taitumaan. Eli A-finaali 17, Hannu Kangas, B-finaali uusia ei ole, C-finaali 291 Välimäki, D-finaali 130 Pihlajamäki, Emppu-finaaliin sitten Dilpisti ja Faarao-finaaliin numerolla 45 Juha Niiranen. Eli